Niin, mä tulin vaan ajatelleeksi, että me voitais oikeastaan pyytää tota Mac Montsaa julistamaan ne kuuntelijakilpailun tulokset ennen kuin aloitetaan tää seminaari. Vai mitä mieltä Olli on? Mahtaakohan Jöstä saada hepulit, jos ei itse saakaan julkistaa niitä voittajien nimiä? No, kysy siltä, se on varmaankin paskaa sen näköalana. Tai itse asiassa just tulos tälle päin. Joo, no niin, hei, mä tossa kuulin MC Montsalta, että häntä oli pyydetty julkistamaan kesän kuuntelijakilpailujen tulokset, eli mä oon täällä sit täysin turhaa tyhjän panttina. No taas, no, tää oli vaan vitsi. No niin, hyvä, että oli vaan vitsi, mutta kerrotaan nyt kaikille Radiomafian koe-eläinpuisto-ohjelman kuuntelijoille, että tällä kertaa teemme tätä ohjelmaa Pasilan uudessa viihdekeskus Kumkvatissa, eli täällä eri alojen viihdetaiteilijat aina ulkomaita myöten voivat harjoittaa ja harjoitella taiteensa tekemistä, sillä täältä löytyy yhteensä 14 erilaista esiintymistilaa pienestä salista aina valtavaan suurhalliin asti, ja tuolla alakerran studiot tarjoavat sitten mahdollisuuden kuvata ja äänittää teoksia. Olipa kyseessä sitten lyhyt filmi tai musavideo, konsertti, tallenne tai vaikka pelkkä demo ulkomaisia levyyhtiöitä varten. Joo, ja sen lisäksi täällä on myös mahdollisuus järjestää erilaisia seminaareja ja seksimessuja. No niin. Tosin tällä kertaa me keskitytään erityisesti parisuhteeseen, jota mä itse olen pikkuun sairastelusta huolimatta yrittänyt ylläpitää ja vaalia hyvin koko kesän. Joo, kuten kyllä. Varmaan Jöstä ja joo. Ollikin niitä omia ihmissuhteitaan vai kuinka. Niin, Tarja on nimittäin viimeiset 5-6 kertaa jäänyt syytä ilmoittamatta pois ohjelman teko reissulta viimeksi viime viikonloppuna, jos muistat. Siis mä en ilmoittin, että mä oon kipeä tai niin, mä en pääse töihin. Jumalauta, sä olit Ricardon kanssa lähtenyt johonkin Meksikoon rälläämään, etkä suinkaan kotona mä oon kipeä. Siis mä olin todella huonovointinen ihan oikeasti silloin, kun mä soitin. Niin soititkin sit, kun ohjelma oli jo tehty, ja mä kuulin selvästi puhelimessa taustalta meksikolaisen mariachi-orkesterin soittoa ja laulua, ja sun piti olla sairas. No niin mä olinkin, siis mä olin todella huonovointinen. No ja silloin, kun sä soitit edellisenä viikonloppuna Salt Lake City, niin silloinkin mä olin sängyssä huilaamassa, kun Rickin bändi oli keikalla. If you could read or tell the result in your own words, we would be very pleased. Eli mä tässä neuvoin vähän New Yorkista Suomeen vierailulle tullutta rap-tähti MC Montsaa kesän kuuntelijakilpailujen tulosten julkistamisessa. Eli Tarja voisi vielä lyhyesti kertoa niistä palkinnoista vähän ennen kuin Montsa julkistaa nämä tulokset. No, ykköspalkintona on tietysti tämä Aranjuezista hankittu aivan ihana lampu taivaalaisin, missä kaksi posliinisammakkoa suutelee toisiaan. Ja kun tähän laittaa valon, niin pimeässä näkyy, miten niiden sydämet hehkuu ihan vaaleanpunaisina. Eli mikä palkinto tämä on? No, tämä on pääpalkinto. Ja kakkospalkinto on Ricardon bändin uusi CD-sinkku The Final Countdown, joka Suomessa alkaa olla jo aika iso hitti kuulemma, että mehän voitais oikeastaan kuunnella tää jossain vaiheessa vai mitä? No ei ainakaan nyt, sillä nyt on aika julkistaa voittajat kesäkisassa, jossa se oikea kaikkia kappaleita yhdistänyt englanninkielinen sana oli. Nyt täytyy oikein luntata. Eli se sana oli, mikä helvetti se nyt oli? Kuka ne levyt silloin valkkas, Lydis vai Loikkanen? En muista sitä. Joka tapauksessa meillä on voittajat ainakin selvillä mun ymmärtääkseni. Eli MC Monsa, if you could please tell us the winner of the competition, ole hyvä. Hän puhuu nimittäin kuulemma jonkun verran suomeakin ton räppäämisen ohessa. Ole hyvä. Well, it's a form of promotion because if I release 10 shows this week. The winner, please. I won't be able to get the Can you tell us the name of the winner? Radio. And the program can go play 7. Joo, okei, me tultiin mun hyvä ystäväni, tai oikeastaan Tarja hyvä ystävä, se Robin eli Jerko tai Jerry Kottolin kanssa tsekkaamaan näitä studiotiloja sillä välin, kun Jöstä yrittää epätoivosti setviä sitä kuuntelijakilpailun tulosta, ja Tarja puolestaan keskittyy kuumeisesti parisuhdeseminaariin, missä mäkin on puhumassa tai alustamassa yhtä keskustelua myöhemmin tänä iltana. Mutta mitäs tää Studio Kolmosen tapahtuu tällä hetkellä? Joo, ota maalen on rääts. Uks kumme tulinen kupsi heit Pärny oppimakoules, kes rääkimään, että maalen toimitamassa yks program Suomessa. Että pitäis saada sanotuks, että mikä on sitäkin. Kes tulee Suomesta kaik popcorn poserit, aga MC Pihvi elas tiitsei molo. Että mä olen haastamassa heidän kanssa tätä ohjelmaa varten. Eli Viron media on hyvin kiinnostunut Suomi-popin menestymisestä maailmalla, kuten myös
Jerry tai tää Jerome Cartier, joka toimii Ritsu Rats bändin managerina, vai mitä? Oui. Tai jos voidaan sanoa, niin mä olen vaan un tout petit välikäpäälle heidän ja sen suunnattoman suuren menestyksen välissä, mikä heitä varmasti odottaa seuraavan kulman takana. That's right, digi-ding-dong, tulee taas biisi, et pitäis vähän scratchyä päästä doonaa. Kerro, olet sä mitäkin soittamisen mieltä, ton skittaa aga rumput ja biisi? Biisi, joo. Mut teillä on vaan data ja miti koskettimet, et se on elektroonista se musa, mikä te tekeet, siis se bändi, Ritz Rats. Joo, tota gangsta-räppi lähin varmaan joku tollanen tuuleittu moro tai ghetto, get over ja vittuna. Tällaiset nimet, vaikka nyt meillä on Styge Radio Russakan Top 20, se oliks se nyt femmana ja Budapestin Dance-lista tokana, samoin kuin Tiranas tokana ja Bukaresti ykkösen number one, you know, niinko. Ja tämä on vasta alkua, että eniten rahaa tulee ehkä nyt syksyllä ja talvella, ilmestyy album ja uusi video. Joo, video I need taas. Your love, mut nimi olisi voinut olla myös We need your money. Joo, koska ne video, ne maksaa niin helvetisti, ainakin nämä hyvät videot, tätä parhaat. Joo, ja mähän on niinku kokki koulutuksesta, niinku pitokokki, et sikäli tää on tietty ihan niinku toisenlaista duuniin tähän. Mutta jos nyt voisit kaikille Eesti Ekkor-Vekkor-lehten lukijoille lähettää ne terveiset, että mitä te haluat heille sanoa, että voiko olla, että seuraava hitti on eesti keelel, aga pimper, pämper, happy, rappi, kama, haulama, baby, itse, kidepidepi. Joo, tää tota niinku tää MC-pihvi tulee siitä, kun mä oon niinku kokki, et sit esimerkiks DJ Molon nimi tulee niinku maukalle yhdestä toisesta jutusta, kun silloin kato hillitö heijari. Joo, munkin lempinimi on Kulli Olli, samasta syystä, et ei nimi miestä pahella. Kunhan pysytän hyvän maan rajojen sisäpuolella, niin se on ihan wii, eli okei. Niinku se, että voitain ottaa mukaan uudelle levylle laulamaan poikien kanssa vähän paremmat taustalaulajat ja solistit. Niin, tää kato tää Railimäki tai Mäki Raili, kun nykäs aika vitu tiukasti pari rimpsua tai rivi partituuri, mitkä me sit sämplättiin siihen Stygeen. Koko hoito kesti jotain 20 minsaa ja meillä oli uusi kiekko ulkona, eli Uuttepo Gooden, joo. Ja tää biisi on Belgias ykkösenä, sama kuin Puolas ja entisen Jugoslavian diskolista kakkosena ja Italia Kyproksel top tennis, samoin kuin Kirgisias ja Kazakstanis, just tää pidempi luuppiversio meinaa niinku tää. Aga Eesti radioprogram kyllä tytse valitsi teidän Stygen, et se on parempi se lyhyt, kes soittamises kesti vaan 3 minuuttia ja vähän allikin. Niin se lyhyempi vai? Se tynkkänen stupper. Joo, kyllä mä muistan, että siis Pauli antoi mulle sen palkintolista lisäksi myös sen vastaussäkin. Mut kun se paino varmaan 100 kiloa, sellainen karkeasta kankaasta kudottu postisäkki, niin mä jätin se himaa. Ja avainet on tietysti Ricardolla, kun se nyt asuu väliaikaisesti mun luona ennen sen oma asunto on remontoitu tai muutto valmis. Kun Rikki tuli just Jenkeistä tai Amerikasta keikkakiertueelta ja kertoi, että USA:ssa joka 3. naisella on tekorinnat. Ja se oli siellä vaan 2 viikkoa, että niitä silikonitissejä voi olla enemmänkin. Siis mä en ole millään tavoin aikeissa edes osallistua teidän seminaariin edes yleisön joukossa. Että jos mä jätän tämän kannettavan upouden ja käsittämättömän kalliin ja korvaamattoman arvokkaan ECT62303 Ollin hoiviin, niin sä vastaat tästä, eikö joo? Tämä tukkuhinta on Aholan kartsan mukaan 950 000, koska tässä on tehokkaampi satelliittiläheti ja puolta pidemmät piuhat. Joo, mutta en mä tota reppua halua. Tää paina, ota helvetti reppu kanssa. Eikö tässä ole mitään kuljetuskärryä mukana? Mitä sä niin, niin kuin silloin, kun tultiin IY:lle, eli isännöitsijäyhdistyksen Itämeren ristely Tallinnasta. Niin. Tero hommas jostain sellaisen kätevän kärryn, mihin laitteiston lisäksi 16 koriin tai levyy kaljaa. Joo, ja siihen vielä ne väkevät päälle. 16 levy. Joo, eikä kukaan kysynyt mitään, kun lietteet tötsy huusi terminaaliin tultaisen. Finnish Broadcasting Corporation, Yleisradio, tehkää tilaa ja siirtykää sivummalle. Täällä tehdään suoraan lähetystä, vaikkei meillä olisi akus enää virtaa.
antaa jostain kiukutella. Siis ei se mun syy ole, jos kuuntelijat ei saa palkintoja, kun mun mielestä me voitais ihan hyvin lähettää tää sammakkopatsas vaikka jollekin tutulle söpölle poitsulle. Niin kuin esimerkiksi Pullisen Pepulle tai Isäyden Virran Säykälle tai Lehtisen Rumballe, jolta tuli muuten just faksi, että hän on taas vapaalla jalalla vaihteeksi. Siis ei se kiven sisällä ole lusimassa ollut, vaan vähän vakavammin seurustellut kuulemma kuukauden päivät, mutta nyt se on onneksi ohi. Että Raikka voisi tällaisen aika romanttisen patsaan avulla nopeammin toipua siitä seurustelun lopahtamisesta. Vai mitä luulet? No en tiedä, toi on aika hirveä hökkä. Mä tykkääks Jerry tällaisesta taideesineestä? No, on se Mervejöä, kuten tietysti myös käsi, joka sitä kannattelee. Ja kun siinä on vielä sammakoita, niin mulle tulee heti nälkä, että tekis mieli syödä se parempiin suihin. Koska sammakot kermakastikkeessa on mun lempiruoka nykyisin. Mulle taas tuli jano, että pitäisikö sitä seminaariin lykätä tai siirtää vaikka huomiseen, kun ei mulla huomellakaan mitään meloja, kun mä unohdin jolle marketin tai marsun syttä. Ai jaa, no se on jo vähän vakavampi juttu, vai mitä sä sanot? Ei mitään, kokonaiseen kuukauteen. Tällä kertaa Tarja Tuulikin niksinurkkaan on kysymyksen lähettänyt Pertti Pulu Pullinen. Ja hän kysyy, millä ilveellä uima-altaassa uidessa vihreäksi kloorin vaikutuksesta värjääntyneen kuontalon saa taas entiselleen ilman kalliita kampaamoreissuja. No, yksi hyvä ja halpa keino on käyttää ketsuppia, joka balanssoi hiusten pigmentin, jolloin alkuperäinen väri palautuu ennalleen. Ja se näyttää takuulla aika erikoiselta, siis päähän levitettynä se ketsuppi. Koko kesän ajan Radiomafian koeläinpuisto, aina lauantaisin kello 19 alkaen ja uusinnat sunnuntaina ilta 10. Kestää voimaliku tarvitaminen juhtimaan käes oleva elektronibeissi, aga kitaraa vegase vahvistin, että nyt te olette myös soittanut kitaraa teidän levylle, että se on Rap Rock Power Hard and Heavy, aga Lutsi Luttaminen Rytmän Blues vai kuinka? Oikeastaan tätä molo vois kertoa, kun sä skulasit keppiä, että oliks se niinku vittu välttämätön. No oli, mä duunaa pari rauhat riffiä tähän Stop the Rocks tyke, ihan vaan sun kiusaks vitun läkäpäksy. Mitä? Tuo nahkas pöykät on jees samoin kuin mokka takia rannus ne bootsit. Kun tällaset perkeleen riippuliitimet pitäis lailla kieltää. Sä oot pihvi auttamattomasti out. Hei, kun älä höpötä, kun skulasta skittaa, ennäks mä tuun toisia ajatuksia ja hoitasen sua käsilaukuun niinku täysin pää. Auts, no, tässä on se riffi, ota tai jätä YKK-nä. Ja eiköhän ne Ollin kanssa löydä jonkun osoitteen, mihin ne palkinnot voi sitten lähettää. Eli mä olen enemmän kuin pahoillani kaikkien kuuntelijakilpailuihin osallistuneiden puolesta, koska ei tässä nyt näin pitänyt käydä. Tosin ei ne palkinnotkaan nyt päätä huimanneet. Mutta täällä alakerran Studio Worldin soundilähteiden äärellä hinkataan ja hiotaan suomipopin suurta maailmanvalloitusta. Eli täällä on ilmeisesti kaikkien suurten ja keskisuurten, samoin kuin Indie ja Post Indie sekä Rap Factor-levyyhtiöiden edustajilla omat kuunteluhuoneet, joihin varsinaisista studiotiloista on sitten suorat yhteydet. Ja jos nyt jotain kiinnostavaa on kuultavissa, niin tieto välittyy heti pääkallo paikalle. Eli esimerkiksi tänne ranskalais-bulgaarialaisen Svetko-levyyhtiön Booking Roomiin, eli buukkaushuoneeseen. Meillä on Erko Kujanen-nimisen henkilön, eli yhtiön Booking Managerin kanssa myös suora yhteys koko ajan auki. Että jos Erko haluaa sanoa jotain, niin oletko sä jossain aivan lähellä tällä hetkellä? No, pirskatti pirulauta perkele ihan sun takana! Päivää. Juu, terve joo. Vaan, kun mitään niinku tollasta yhtään ees mielenkiintoista ei kyllä tänäpänä oo tullut kuultu. Eikö? Ne Porin pojat, kun tekee taas sitä comebackia, niin niille mä sanoisin, että lopettaisitte nyt jo se ihmisten ja ittenne kiusaamisen, kun ne mulle toivat taas sen demon. Missä oli ne samat 4-5 kuin viimeiset 15 vuotta, et miksikä ne siitä muuttuu, vaikka mä niitä kuuntelisin kulli kädessä päällä seistä kuin sulttaan. No niin. Joo, niin se sano tää pääjehu tai kaikista onnettomin runkkari ja ruttunaama, et mitäs jos he julkisesti homostelis Hesassa jossakin yökerhossa niinku keskenään.
Vai tarkoittiko se tikkujalka, et perkele mä sen kans könyisin kaverikyrpä kädessä? Joo, kun kyllä se mua on silleen salaa niinku vilkuunut tää Vilenin vekku, vai mikä sen roudariretkun nimi nyt on. Onks se Vileni? Mä en tiedä. Tässä on nyt sulle tää Duusannuuska yhtyeen demo niinku demotettavaks tai sitä demottamista varten, et ennätätkö kuudella vai heitän kroskiin saman tien? Mulla on puoli minuuttia aikaa. Tirkistellessäni riemun reiästä peremmälle konehuoneeseen tunsin, kuinka telttakeppini kohosi ja paimen sauva pystyssä ryhdyin lähemmin tutkimaan tavaraa kuin sarvijaakko tai sähköjänis. Sapeli sojossa pumppasin petipartnerin penaalista lemmen liisterit, jonka jälkeen suoritimme niin sanotun syväporauksen ja elimen siirron useampaa kertaa. Riiputin mutteria murmelinpesä eli karvakukkulan reunalla ja jo kohta saivat kantokassit taas sellaista satikutia, ettei paremmasta väliä. Kirjoita ja kerro, kuinka koeläinpuisto-ohjelma on vaikuttanut sinun elämääsi osoitteella Radiomafia, Koeläinpuisto, postilokero 17 00024 Yleisradio. Ohjelmalle kuunnellessa sujuu se seksi-akrobatiakin paljon paremmin ja vähän kokeneempikin kissan kaataja saa uusia ideoita, vaikka Hellun Flotkolla olisi lappuluukulla eli rättiviikko ja Japanin lippu pikkupöksyissä. Okei. Okay. Kiitos, kiitos. Ja mä toivotan teidät kaikki tervetulleiksi mukaan näinkin sankoin joukoin tähän parisuhdeseminaariin. Eli oikeastaan me voitais lukea vaikka ensimmäinen kirje tai faksi, joita me ollaan jo muutama saatu meidän kuuntelijoilta. Eli Sörkan Pimu kirjoittaa. Mun mielestä rakastaminen on sitä, että näkee toisessa ihmisessä ihmeen, joka on muille näkymätön. Mä uskon ikuiseen rakkauteen, mä oon kokenut sen jo monta kertaa. Eli me voitais nyt tästä sitten keskustella heti tämän seuraavan levyn jälkeen, niin te saatte vähän aikaa miettiä, miten te kommentoitte tämmöistä elämän filosofiaa. Ja Jérôme Cartier, eli tämä Jarmo Karttunen, on naimisissa nykyisin. Oliko se ranskalaisen naisen kanssa? Oui, hän nimensä on Serafin. Joo, ja sä kerroit, että te olette ollut jo yli 10 vuotta naimisissa. Oui, elokuussa tuli 10 vuotta täyttä ja mä vein mun vaimoni Roomaan 10-vuotishääpäivänä. Ai, kun romanttista. Oot sä sit yhtään miettinyt, että mitä sä teet sitten, kun te olette ollut naimisissa 20 vuotta? Mä hain nyt pois Roomasta. Ei, kun Eko Kujanen, tai sit Kuitsu. Jep, joo. Ja sä toimit levyyhtiössä johtotehtävissä ja oot elänyt parisuhteessa kuinka pitkään? Sanottaisiko suunnilleen 7 vai 7,5 vuotta tai 7 vuotta ja 4 kuukautta. Joo. Se on niinku 7 1/3 vuotta niinku tän samannaikkosen tai niinku naisihmisen kanssa. Entä mitä teillä on mennyt? No ihan mukiin menevästi. Meillä on nyt 2 viikon vuosloma. Joo, eli akkaan lomaa tämän viikon ja mä ensi viikon. Joo. Kun kaikkea tollaista paskaa tullut taas molemmin puolin päästeltyä suusta. Niin kuin Raili just sanoi mulle, että mä oon kulta miettinyt sitä meidän pientä riitaa, että se oli niin kuin todella typerä etenkin se, mitä sä sanoit. Niin vittu, mähän hypin heti seinille ja häippäsin himasta, kun mä oon aika tyypillinen niin kuin tee se itse mies. Just, ja Raili puolesta aito sääli itseäsi aina. Aina ollaan napit vastakkain, varsinkin kun se on vielä tosi huono tai suorastaan surkee ruoanlaittaja vai. On siitä etuukin, pysyy, katso sukulaiset pois ja totta puhua ne Raidin loihtimat herkut sulaa suussa. Ehkä se kestää päivän tai pari, mutta kyllä ne sit lopulta sulaa ne kumipyörykät ja kengänpohjakäärylet. Vaikken olekaan mikään viihdekanava tai helppo nakki, hän kehui mammutti meijereitäni mansikkapulliksi ja juotuamme vielä yhdet oluet, esittelin hänelle riippuvat puutarhat yhdellä repäisyllä. Uskaltaisinpa väittää hänen olleen ilmeestä päätellen entistäkin hämmästyneempi, vaikka vikkelät sormet jo vaeltelivat sokeritoppavuorilla ja suuhamusi punapäisiä rusinan nässiköitäni ahnaasti avoimena.
kirjoita ja kerro, kuinka Koe-eläinpuisto-ohjelma on vaikuttanut sinun elämääsi osoitteella Radiomafia, Koe-eläinpuisto, postilokero 17 00024 Yleisradio. Joo, aga mä olen Ann Rääts ja mulla on tekemisessä aktuaalinen reportaas soomekeele sanotuse rap-rocki, aga praegu töllistämine, kes kahjustaa väga Rits Rats ansambel. Ja mä olen Jérôme Cartier, manageri ja ehkä jotain ainoa sulle kertoa ja mulla voi kertoa lisää. No nyt pitäis pärätä purkilta baseline intro. A ja B ja C ja D ja mikä sitten tulee? Onks se F? No oli mikä oli, niin tää purkki teettää tällaista jöttyä, laskin tästä yhdestä napista painaa. Tätä tulee tuntitolkulla niin ikävä kuin sä haluut. Et olisiko enkä jotain puolitoista viikkoa, kun pihvin kanssa ollaan tätä jaksettu kuunnella jo. Et tästä voisit blokkaa snadipätkän johonkin biisiin. Joo, tää teksti tai tää sanotus on niinku ikuri Eskimoiden äänteel tehty. Et ikurikielessä on yhteensä niinku 140 sanaa ja ne kaikki on niinku yhdistelmiä tästä samasta äänteestä. Et esimerkiksi ää tarkoittaa niinku meriharakka ja on tennismailla ja sit on punainen paloauto ja... Joo, ja tää on puolestaan ykkösen tällä hetkellä niin Hollannin ambient-listalla. Sama kuin Monakossa. Ja oliks se Portugal? No niin, se joo, ja me saatiin kivat kellot sieltä Liechtensteinista, niinku väneit lahjaks. Kellot sait? Joo, mutta Universe of Love-biisissä piti snadisti sämplää Airi Kosamo äänt, vaikka se oli kyllä yhtä matala, mutta tää kuulantyötön rouva ei osaa oikeesti sanakaan niinku englantia. Mun piti sit lyhentää sitä sampleja, että se kuulostaa niinku englannin. Eli äänessä on kuulantyönen moninkertainen arvokisa mitalisti ja Suomen mestari Airi-Liina Kosamo. Joo, on. Ja meillä on tän illan aikana mahdollisuus käydä pikavisiitillä tai pikkuvierailulla myös tuolla äänitysstudioiden puolella, missä pojat tälläkin hetkellä takovat, kun rauta on kuumaa. Eli vienti vetää myös kevyen musiikin saralla. Mutta tässä mun vieressäni on isännöitsijä Olavi Granström ja hän on ollut naimisissa jo vähän pidemmän aikaa. Eli mikä sun mielestä on tällaisen pidemmän parisuhteen salaisuus? No, kun me mentiin Marsun tai Marketin mun vaimon kanssa naimisiin, niin sillä oli vain yksi toivomus. Se, että mä täytän kaikki sen toiveen. Tosin nykyisin ainoa asia, mitä Marketilta ja mulla on yhteistä, niin on se, että me mentiin naimisiin samana päivänä. Ja tossa kun Erkko tai Eko äsken puhui sen vaimon ruoanlaittotaidosta, niin mulla tuli vaan mieleen se vanha lauvolainen saaristolaissanonta, että tie miehen sydämeen käy parhaiten sahaamalla rintakehän halki. No tää oli vaan vitsi. Joo, ja sit on niinku kahdenlaisia miehiä. Niitä, jotka tuovat niinku vaimoilleen tuliaisiin matkoin. Ja sit niitä, jotka ei onnistunut niinku iskemään ketään. Joo, että tää on sikäli niinku helvetin hullu tilanne. Jos sä ostat ämmälle kukkii, niin sulla on taka-ajatuksia. Ja jos et osta, niin sä oot niinku itsekeskeinen paska. Siis no toi on ihan totta, no niin. Mutta varmasti myös miehissä on syytä. Tai moni mies ottaa vaikeudet kuin mies ja syyttää niistä vaimoa. No, pitää. Siis sen sijaan niinku viisas avio tai avomies ratkoo parisuuden ongelmat lujalla kädellä, no niin, joka on täynnä kukkia ja lahjoja ja suklaarasioita. Mut mitäs vielä me ollaan sellaisesta väitteestä, mikä mun eräs tuttavani sanotaan. Nyt vaikka Roberto heitti, että Espanjassa morsian pukeutuu valkoiseen, koska kaikki muutkin kodinkoneet ovat valkoisia. Hyvin sanottu. Tosin ei ehkä tää Suomessa toimi yhtä hyvin kuin etelässä. Voi olla, että myös Ranskassa näin haluaa olla muutakin kuin pesukone. Tai ne valitaan yleensä kahta asiaa, että niille tarpeeksi vaatteita ja niille tarpeeksi kääpöjä, missä pitää niitä. No, meillä on Railin kanssa nyt ruvennut taas niinku synkkaa paremmin, kun Raipsu tai Räppä sanoi mulle,
että röyhtäily on tosi seksikästä, samoin kuin piereskely. Eko, sä et kiroile tarpeeksi. Ja tiedät sä, kulta, sä oot krapulas tosi hyvän näköinen. Siis sun vaimo sanoi niin vai? Joo, kyllä. Joo, ja tää sama Lehtisen Leksa kysysit multa taipalepumiset. Tiedät sä, miksi aviomies nostaa vaimonsa jalusta? No siksi, että se ylettys maalaamaan katon. Joo, ja Leksan mielestä miehenä olemisen hyvä puoli on se, ettei tarvitse suudella tyyppiä, joka ei ole ajanut partaansa kolmeen päivään. Joo, se sänkini voi joskus olla aika inhottava tuntuneen. Tosin Leksan mielestä talo ilman aitapolulla astelevaa emäntä on kuin hevoille ilman kivirekkiä. Joo, mutta kyllä naisenkin elämä on rankkaa, kun on perkele näyteltävä älykästä, et saa niinku töitä. Tykänää, et saa miehen. Kato, kun me tykätään enemmän niinku kanamaisista ämmistä. Se on totta, joo. Paras kurssi, missä mun visumirini eli Raija on ollut mukana, oli tää naisille suunnattu kurssi. Kuinka puhelin suljetaan? Joo. Ja sit oltiin yhden Harilaharin erokurssilla niinku varmuuden vuoksi tässä hiljattain. Ja siellä opittiin, että helpoin tapa erota on se, kun mies läppäsee pepulle ja sanoo, että nähdään joskus. Ai jumalauta! Entäs toisinpäin? Kuinka silloin toimitaan, kun nainen jättää jätkän kuin nallin kalliolle? Tai niin, kun nyt esimerkiksi, kun mulla on aika omakohtaisia kokemuksia yhdestä autoalan erikoisasiantuntijasta tai taunusmiehestä, jonka mielestä paras tapa estää taunusta ruostumasta on päällystää se vanhalla rakkaudella, kun se ei koskaan ruostu. Tähän liittyen mä kysyn, että montako vuotta pitää kestää ihmistä, jonka lempiväri on beige ja joka alun perin jo liiotteli sen huviahtinsa ja luksusristeilijänsä koon ja pani vielä mut soutamaan. Tässä kirjeessä nimimerkki Ikionnellinen ihmettelee, kuinka on mahdollista, että kesämökillä koe-eläinpuisto-ohjelmaa voi kuunnella leivän pahtimesta, mikä ei kotona Kangasalla kuitenkaan onnistu, kun sitä Kiiskelän Kalun kanssa on kokeiltu. Lieneekö syynä liian lyhyt lähetysantenni vai mistä on kysymys? PS. Kalun pituus on pystyssä suorana seisten metri 75, siis Kiiskelän Kalevin. No, tähän mä vastaisin lyhyesti ja ytimekkäästi, että älä soita, äläkä kirjoita meille. Me kyllä otamme yhteyttä, jos ei puhelimen, niin vaikka leivän paahtimen välityksellä. Joko. Koko kesän ajan Radiomafian koe-eläinpuisto aina lauantaisin kello 19 alkaen ja uusinnat sunnuntaina ilta 10. Ja alkoi ihan mun mielestä huonosti myös se mun avioliitto, kun mentiin naimisiin. Ja mä sanoin, että mon dieu, minkälaista älinää. Ja seuraavalla kerralla mä haluan hiljaiset häätöt. Oli hyvin lähellä se ero jo heti hääpäivänä, tai siis samana päivänä, kun me mentiin naimisiin, mutta onneksi Serafinen veli Gaston piti mukana vaan leikkipuukko, mikä oli kumia tai jotain pehmeää muovia, mutta mun kainolle tuli ihan hiki siksi, että mun piti reisuttaa kipoista se jacket, kun mä haisin hielellä. Eks teillä ole siellä niinku Ranskassa sama systeemi, että mies kun perkele lajittelee pyykkiä, niin se lajittelee se niinku hikisiä ja likaisia, mut vielä niinku käyttökelpoisia. Niinku no tää Suomessa vai läträättekö te niitä hajuvesien kanssa niinku Jallus tai Kalles just kerrottiin siinä seksraportissa? No kyllä me mieluummin tuoksuu puhtaalle tai kukkakedolle tai nitylle, koska mitä Ranskassa ei edes asfalttimies saa haistaa paskalle niinku Suomessa. Et nainen jos sanoo sulle, tai ei nyt sulle, no ei mutta niin, jollekin miehelle vaikka kadunkulmassa, että embrasse moi, kiedä kädet mun ympärille, niin ei oo kiva, jos sä haiset ulostele tai oksennukselle. No toi on kyllä totta. Joo, väga mahdollinen on Andreas. Heippa vaan sulle. No hei, eli mä aloin olla täällä jo hätää kärsimässä tämän miesjoukon keskellä, mutta eiköhän ääni kellossa muutu nyt, kun mukaan keskusteluun saatiin myös toimittaja ja äitiysloma-asiainen Andreas Eesti sivistyneesti lehdestä. Vai mitä lehteä sä täällä nyt edustat? No kuule, mulla on 3 eri aviisia, mikä mulle maksaa mun palkka ja palkkio, mikä voi olla vaikka 1000 kroonia päivässä. Et nyt mä tulin tekemään yksi juttu teidän suuresta menestyksestä musiikin
kaikki maailmassa, mikä on aika iso ihme, kun ajattelee, että te olette suomalaisia. Niin, siis tämä pop-bändien menestys vai? Joo, aga mulla on se tunne, että voi tulla aika pian myös Eestistä 1, 2 tai 3 eri orkesteria, kun voi menestyä rahtu häigest. Et jos teat sen ees, joka mul on mukana ollut, Villu Väige, joo, alias MC Vega, niin hän on jo aika iso nimi Venämaalla, siis Venäjän maalla. Et Disco Mostel ja Moskovan TV, hänet on valinnut Harosni Barokulchi Diema Superstar Sputnik. Täältä mun pitää mennä myös Moskovaan tekemään töitä hänen avuksi. Et olis villu niinku Michael Jackson, vaikka on kyllä valkea naama mun villulla vielä nyt. Joo, ja sit B-rapusta se pariskunta istu keittiössä, kun kaasuhella räjähti. Joo. Et ne lähti yhdessä ulos ensimmäisen kerran yli 10 vuotta. No sitä me Annen kanssa yritettiin sulle tai teille miehille vääntää rautalangasta. Et ehkä ne putket tai ainakin liitoskohdat olisi kannattanut tarkistaa. Niin. Ja yleensähän se on teidän miesten hommia. Ai se on liiko meidän syy, kun kaasuputki räjähtää vai? Joo, okay. Meillä on se yksi ero, että naiset kyllä myöntäis virheen heti, jos niitä vaan olisi. Väkä mies pitää tietää kaikkia olla, kun joku kukki doodle tunkiolla. Et kun mä ehdotan kotona Villu, että voitaisko kokeilla tänään eri asento, niin se sanoo mulle, että kyllä vaan, jos sä haluat silittää ne lakanat, niin mä magailen tässä sohvella. Vaikka sä hyvin tiedät varmasti, että seksi on köyhän miehen golfia vai mitäkin. Ja kun sanotaan, että nainen voi teskennellä se orgasmi, niin mä sanon, että mies voi teskennellä koko suhte. Näin on! On siinä ero. Valla vaikust aga kaikust, että ehkä ne on miehen parhaat päivät takana, kun huomaa, että voi herätä aamulla jäykkänä vaan, jos olet tehnyt illalla vaikka 10 kilometrin lenkki. Vittu, täältä ei mitään lähettää, kun täältä ei taidetta tolvanoille. Et nyt vaat sen mikin vittu, tai mä työnnän sen sun perseeseen. Siis nyt täällä viitti Saparo esittää isompaa, vai haluut sä täti työntää tämän lähetysantennin seuraavaksi sun takapuolelle? No joo, mikä? Kun tää oli jo äsken se DJ Molo Hanulassa. Ole vai. Joo, ja mä oon Lauan Korppoon 3-kertainen nyrkkeilymestari, vaan se 66-69. No ihaks totta, joo. Pidät ne velyt mahasas, tai tää pesee aika paha oikein. Joo. Suoraan ja vasen koukkuun. Hei, tosi pahasti. Kolmi, perkeleen kölli. Aga mulla on myös musta vea. Täällä on Tojoki Huda. Kontakti karattois. Mikä? Vekaat mas peale, niin mä voin fileraa miekalla sun tohkastemallinen siivuiksi. Ai vetää niinku viipaleeks vai? Hei, kuulit sä Molo? Tää Eestin allo aikoo viipaleina mun. Mä voin pidättää ne pärkiotet. Ei tule mitään rahaa. Ei etukäteen ja ei ehkä koskaan. Vaik vittu just tehtiin diili. Et mä niinku muutan Budapestiin. Tai sinne Bulgariaan, et yhtiö voi koko ajan seurata niinku mun kehitys. Et voidaan heittää kehihin niinku heti kun on niinku aika kypsä. Vai mitä? Ja aikaa koht kypsä niinku mäkin. Niinku tosi kypsä. Siis olisit Jöstalta kysynyt niistä musajuitsuista, kun se on oikein kettu niissä kuvioissa. Jöstalta, eiköhän sekin taas lähti luikkiin. No veikkasit paskalle täälläkin vessan suuntaan. Mut luettaisko yksi kirje vielä? Eli annetaan no, Jerkon tai tämän Jerkottoni lukee tää läpyskä. Ole hyvä. Merci. Nimerkki nainen lemmikkinä kirjoittaa. Mun mielestä kaikki kissat tekevät mitä haluavat ja ne ovat arvaamattomia ja huonoja kuuntelemaan. Ne välittävät mouruten, jos ne eivät ole onnellisia, ja jos niiden kanssa haluaa leikkiä, ne haluavat olla rauhassa, ja jos itse haluaa olla yksin, ne haluavat leikkiä. Niitä pitää ruokkia niiden oikkujen mukaan. Oh. Ne ovat ailahtelevaisia ja jättävät karvoja joka paikkaan. Joten mä luulen, että kissat ovat pieniä naisia, jotka ovat pukeutuneet halpaan turkkiin. Joten voi meitä miesparkoja.